kaukoputken kehityksessä. Johannes Kepler kuuli seuraavana vuonna 2010 tästä kaukoputkesta. Kepler oli matemaatikko. Hän oli kiinnostunut optiikasta jo vuonna 1600. Silloin nimittäin tapahtui auringon pimennys keskellä kesää. Hän teki havaintoja Grazissa. Hän oli pystyttänyt teltta ja siellä oli sitten valotiivisteltta, jossa oli pieni reikä ja hän sitten projisoi paperille tätä pimentyvän auringon kuvaa ja piirteli sitten niitä kaaria, mitä tämä kuun varjo aiheuttaa. Ja sitten hän rupesi aikanaan ihmettelemään, että kun kuun varjon koko ja auringon kehän koko ne ei täsmännytkään yhteen. Ja hän sitten rupesi selvittämään näitä optiikan asioita. Ja niinpä hän vuonna 1604 sai aikaan kirjan. Kepler hän joutui ihan elääkseen kirjoittamaan aika paljon ja omistamaan näitä sitten ruhtilaille ja raharikkaille näitä kirjoja ja sitä kautta hankkimaan elantonsa. Eli